Pohjoinen Barentsin alue on yksi maailman herkimmistä alueista ilmastonmuutoksen vaikutuksille, ja sen monimuotoinen luonto on riippuvainen arktisista olosuhteista. Alueen monet lajit, eliöt ja elinympäristöt ovat sopeutuneet elämään näissä äärimmäisissä ja haastavissa olosuhteissa, ihmiset mukaan lukien. Barentsin alueen ainutlaatuinen luonto on uhattuna ilmastonmuutoksen takia. Ilmastonmuutoksen vaikutukset ovat jo havaittavissa alueella, sillä ilmamassat lämpenevät ja jää sulaa nopeammin kuin koskaan aiemmin. Tämä on johtanut monien lajien katoamiseen ja elinympäristöjen muutoksiin, mikä vaikuttaa myös ihmisiin, jotka ovat asuneet alueella vuosisatojen ajan. Barentsin alueen tulevaisuus riippuu ilmastonmuutoksen etenemisestä ja ihmisen toimista. On tärkeää suojella alueen herkkää ekosysteemiä ja säilyttää sen ainutlaatuisen luonnon monimuotoisuus myös tuleville sukupolville.